Päivä 2 Gran Canarian leirillä. Semmonen mahtisiivu. 135 kilsaa tiedossa. Eka nousu vasta. Porukka on jo vähän lensisti hajonnut, mutta mennään tonne huoltoasemalle yhtä matkaa. Siinä oli papalla sähköavustin. Hyvin tuli mäkeä ohi. Tasaisella sitten ei enää niin kuljekaan. Nousua. Ylhäät on maisemat. Yli kilometriin noustaan tässä. Kohtuu lyhyen, varmaan 10 kilometrin aikana. Tuolla tulee porukkaa. Tuota kautta kiertää. Menee tuonne eteenpäin. Tuonne noin. Sinne jäi papat tuota vessataukoa pitämään. Tuossa rekisteröi, että semmonen ihminen rutina kuuluu. Luultavasti kun noustaan, ilmanpaine muuttuu, niin noin pullojen ilmanpaine muuttuu, niin ne menee kasaan. Siitä tulee pyörä. Lampaita siellä. Tämä on jo mielenkiintoista. Vau. Nyt ruvetaan laskeutumaan. Joo. Oho. Niin siis tälle lenkille on 3,5 kilometriä nousua tarjolla, että siihen malli Suomi pyöräilyn tämmöiseksi jatkeeksi. Täällä Suomi-porukka pitää taukoa huoltoasemalla. Ihan mukava porukka tänne tullut. Säätelöä, limsaa, YM on tarjolla kaupasta omalla rahalla. Kohta matka jatkuu sitten uudestaan. Olli Kopakkala, toinen YouTubettaja. Seuratkaa kanavaa, varmaan löytyy nimellä. Pyörät siellä rivissä ja kohta jatkuu ja korjataan yksi paha virhe. Tää on Triathlon Suomen järjestämä matkaleiri, eikä Helsinki Triathlon. En tiedä miten erehdyn luulemaan, mutta korjaan sen. Maisemat vaihtuu, joku kylä täältä löytyy. Jaksaa. Siinä meni meidän Suomi-porukka. Petri tulee tuolta. Vielä meni hieno Renaultti rello. Siitä lähtee lasku seuraavaksi. Tässä on itse joku näköalan paikka. Tuolla päin. Siinä näkyy taulua, missä mahdetaan olla. Estaki, tuossa ollaan. Mennäänkö tätä tultu? Mennäänkö me tuota suunnille? En ole ihan kartalla, seuraa vaan muita. Maisemat on jees. Maraton tuli joku aika sitten. 2:40 maraton. Kuvataan vaan tauoilla aina. Nyt alkoi marssin syöminen. Jäätelö ja herkkuja. 50 kilometriä, vajaa 3 tuntia jo mennyt.
Maratoniin meni aikaa 2.40. Nyt seuraavaksi tiputaan tuonne Kyynälten laaksoon ja Miika lähde sinne mukaan. Niin se pitää vissiin noustakin. Kyllä. Ei saa jäädä sinne. Maisemat on kohdalla. En tiedä missä me ollaan tällä hetkellä, mutta puolen välin vajaa kohdilla. Eli tässä laskettua Kuoleman laaksoon tuolta jostakin. En tiedä, varmaan kilometrin lasku ja 10% alamäki. Jalka oli jarrulla, käsi oli jarrulla koko ajan. Eikö hurjaa touhua. Valley of Tears noustu jopa 16%. Ei tullut itku silmään, mutta tuli hiki meni silmiin. Yes, almost finished. 6 tuntia taivalta alla. Täällä parin kaverin kanssa vielä suunnitellaan, että hotellille pitäisi päästä. On tässä päivä ollut 6 tuntia tosiaan. 98 kilometriä. 120 mittarissa ja rupee vähän 6 läheneen kello. 7 tuntia jo pyöräilty, että pitkä ollut päivä. Valley of Tears -lenkki suoritettu. 38 kilsaa. Tosiaan niin 7 tuntia ja 42 minuuttia. Onhan siinä lenkille kyllä pituutta koko päivä. 106 wattia ja 120. Paras on keskisykkeet oli kun löydän tuolta. Se 24 keskisykkeet. Näillä sitten syömään ja elpymään.